Ei tostu nyt yhtään mitään. Toi on ihan väärän värinenkin. Mikä leikkimökki on ruskee? Ei vittu, ei tostu mitään valmistit. Lapsi saattana jalka roikkuu jo harojen välistä ja sä vaan naulaat siihen jotain terassiin. Ei tää nyt mikä terassirevy on, hei. Koita nyt saada se valmiiksi. Naulaa nyt se katto ees kiinni. Ettei me saada vesi sisään, että se tuu vittu muuten yhtään mitään. Emme nyt lasten ruveta laittaakin homeeseen leikkimökkiin. Tässä on nyt vähän kiire, että se tajuu, että se tulee kohta ulos, niin sillä pitää olla leikkimökki. Sinne se kesäksi laitetaan. En mä rupea sitä kattelemaan mun saatana plyssisohvilla. Naulaa nyt sitä oikeet puolta kiinni. Mun oikee toi on mun oikee, naulaa sitä nyt. Naulaa se. Ei vittu, mikä saatana. Ei tostu mitään. Mikä vittu idari, ei tollu vittu älliä pääsi yhtään. Vittu mikä urpa. Koita nyt naulaa se toinen puoli myös kiinni. Ei tostu. Vittu, anna olla. Anna olla, tehdään sit vaan glitterit, onhan jo saatana ruma, ei tommoset katso kuka. Ei meidän vikki emme tommosessa mökki ollakaan.